se mun finkauksesta täällä pääsee tänään me pelataan tietä ja vietä. Karttaina ollaan. No ei niin. Kuka nyt karttaa tarvii? Sä. No haista jo vittu. Vastaavasta. Kakeli, antakaa mulle jotain hyvää. Sinä. Se sun vesimeloni. Juu. Vesimeloni sotaa mennään kohta kuitenkin. Puhuisit kovempaa, mitä sä normaalisti puhut. Jaa. Fuck you. Mitä toi oli? Ota kunnon hamulla. Kielikö se irto? Joo. Kato. VTF, Niko. Annakin pelaa kohta. Joo. Vaihdetaanko kuoleman jälkeen? Mä haluan jonnekin hyvän. Kun en edes kuule näistä videoista, mitä sä et puppaa? No kakeli! Jätetään autot nyt jo sikseen. Jätetään jotain kivaa. Jump, move it on it on. Jump it on it on. Jump! Mikä toi on? Mikä toi on? Villisika! Ei mitään, mikä hetki toi on? Ammuin villisiä. Nyt se on kuollut. Hyvästi villisika. Mikä sun takana meni? Kato sun takas. Ai juna. Joo, deal with it. Deal with it, guys. Jump. Hyppää. Ai jee. Pysähdy junaa. Mä haluan sinne. Sä voit apua kuski, mut juna ei pysähdy silti. Niinpä. Onks mä oikein sanonut sulle, miten sä saat pysäytetty juna? Ei. Se on mun mielestä sanonut mulle, mutta mä en muista. Ai! Miten mä kaaduin? Sä voit klitsillä päästä sinne sisään. Oot sä kattonut panos siltä? En oo. Tosiaan monia hyviä GTA-videoita löytyy Vanos Gamingilta ja sen kavereita on monia. Ja niiden kavereita kans on. Hei. Terve kuski. Kuole. Pois. Wrecked. The best. You know. Raid. Ei se luna vaan pysähdy. Toisin suuntaan. Kuse juna kuse. Kuvannut jo 4 minuuttia. Kauhaa. Kauheeta. Come on. Sä saat sit lopettaa. Syötä sun vessaa. Hei juna, se sun milloin vessa. Mä oon 12 minuuttisia videoissa niiskis tähän pirun kauan, että ne lataa. Joo. Deal with it. Lataa everything's ihmeä. Ja mä oon ihmisiä. Täällä ei näy ihmisiä, saatana! Missä kaikki ihmiset on? Ne on kadonnut. Ihmiset on tapettu jo. Mutta eläimiä. No, löytyisiköhän niitä enää?
Onks noi kaupungin valot? Oh. Wuhuu! Arvaa miksi? No. Mä haluan pois tuolta. Ei kun apput niitä ihmisiä junassa, sä oot sniikkeri. Häkkeri. Häkkeri. Happy Hason. Kuvalle jo 5 minuuttia. Vitiä. Hei, kuski on poissa. Eiks mun kannattais mennä ohjaamaan? Ihan kohta 6 minuuttia. Mikä vittu nopeasti täs menee? Aika. Hidas juna. Hidas muna. Hidas juna, hidas muna, sulla on iso muna. Hidas juna, hidas muna. Beauty pie. Jos toi lavalo ei mene nyt mäsäks. Kustosta. Nyt pitäis olla superjumppia, pitäis hypätä. Deal with it. Mikä paikka tää on? Opejumppi. Hyppä takasin. Ja fire. Kaakeli, mä kuolin. Miks tol oli? Anna tuonne testussi. Joo. Onks sä taas siellä kolalla? Mä täällä. Aika hohtokkaita. Mitä vitsiä? Niinku... Miinus 60 vaan siitä, että niinku... Sut parannetaan. Mitä? Eiks se maksa oikein selvä selvä? Niin paitsi siis tässä pelissä sun ihan... Hirveen se on summaa. On aina onneksi kuitenkin jotain toimia. Miks sä teet vaan hiljaiset lopetukset? Siellä menee lentokone! Miks teet aina noin hiljaiset lopetukset? En minä tiedä! Ehkä no kovempia. Jaa! Eikö sua kiinnosta YouTube? Itteäs... Häki! Sua taas kiinnostaa kaikki, miten mä pääsen jonnekin ja niin jänne. Niin, mä haluan, että sun tulee parempi YouTube. Ja mä ajattelin, että sun saa harvittaa vähän. Tai no ei nyt sinä saa harvita, vaan sillä tavalla, että niinku sillä niinku jotain. Auta. Deal with it. Koska 8 minuuttia mennyt jo. Häh? 8 minuuttia on mennyt. Rekordiaus. Juu. Missä mun pelas? Ois. Laita. Kato. Joo, me tonne välittää. Täällä on parempi pöytä, kun täällä on veikkaa. Veikka voittaa kaikki tuolet. Niin me. Joo! Tää nyt joku kiva paikka. Keuli. Ei. Pitää joka vetää eteenpäin ja sit taaksepäin taktia. Hetken aikaa edes ja sit taakse. Braa. Mikä paikka tää? Häh? Otetaan auto. En tuota mitään autoa. Heksi on parempi kuin auto. Auto on parempi kuin Ubi. Polkee. Ja keuli. Polkee, läskit lähtee. Keuli, samalla. Todella hitaita nämä tyypit.
Ensin mennään ostaa jotain kamaa. Siivousvinkki, jos te siivoatte. Laittakaa kaikki sellaiset, jos teidän pitää simuroida jotain, niin laittakaa ne maton alle, niin mainat. Mä siivon niin hyvin. Arvaa, miksi on sun huone ei ole melkein ikinä sotkune. Koska mä en meinaa leikkiä. Mä en leiki täällä. Mä aina teen jotain ihme pileä jutskia. Se menee yli ja sit täällä tulla sotkusta. Mut sähän et ees hengaile sun huoneessa. En niin, mä vaan peloilen ja niin pienne. Joko, jos sä teet jotain, niin sä pelaat omassa huoneessa kännykällä siellä. Niin. Ja piilotat sinne kaiken. Mut se... Mitä? Huoneessa. Mut katsokaa nyt, mitä te teette. Mitä? Ne tyypit tappoo tuolla sen peuran. Ajamalla sen päälle. Niin. Tapas se kuski. Tapa itse. Tapa eläintä. Eläintä raiska.